On, oota hetki. Eikö nyt on nauhoitus? Noniin, ollaanko me valmiit? Juu. Minä onks? Laitoin äänet päälle, että jos liian tyylisen äänetöön, niin on vaan älytön. Vasaratte kilke. Tuo pitää joku palloapio. Sillä ei ole edes siipiä. Uskomaton. No! I will avenge you! Mä oon
they know about this? Kyllä hyvä, että jos pipeä saa saa video läpi. Auvat päätä, sen helppoa. Olit sä niin kova äijä, että sä vedit deteraansa. Se on sekunnista kiinni, mitä mä tuon laatikon tähän juoksen. Taas. Katsotaan 9 deteraan. Vetää se, oliks se alle 20% tai jotain tuollaista. On se välillä voi jossain bossessa katoa. Voi ennakoida se. Ei Frankie, älä kuule. Last stand, kaikki. Mitä sä vetänyt sen? Vedin. Mä vedin ihan kaiken, mitä sillä vaan löin. Tästä pitäis saada ehkä joku achievementti. Ei sillä lähtää mitenkään vaikea olis. Ei voi tulla. Sitten se, sillä ei oikein ois tilaa tähän truppikokoonpanoon. Nyt oli kyllä aika mainio deterans. Mä en sillä, että se ei enää kästi sitä uudestaan. Joo. Nyt sun petti ehkä tästä kulta. Ei. Silloin toi sieli on. Mikä liian onkaan. Kilppari kuudelmi. Noni kutsella. Paukuttelee kilsun. Mulla on vaikeuksia päättää, että en mä käsi sitä hiileä, kun kahdella pekoon. Rakka.
toiminnassa. Joko te osaatte alas? Siis, vittu mä en voi niinkö sanoin kuvailla hyvää random truppia. Kuka ei ota se äkkiä? No ees tee mitään. Tota ei voi kustaa. Mä spämmin noltiin joka äkkiä. Mitä? Niin, sehän ite on se ampuja. Käytitkö iso? Vittu väärä suunta. Älä mee vielä, älä mee vielä. Tarkitin sun line of sight, ajaa sen jälkeen. Tähän näkään saattiin sittenkin vauhtia varmasti. Vittu kuka, me ollaan niinkö Skyridge takalapossilla. Tää on mennyt ihan vitu iisisti. Niin tota, kuka ei oo sanonut sanaakaan vittu, tankki vaan painaa menemään. Healeri täällä on kummonaa, me vaan vittu. Tää on ihan uskomattoma jees. Tää on vittu. Roin. Jos mä en oo vaan perässä höyheni kanssa. DPS meni. Otetaan mihin suuntaan lähtee toi. Se oli kyllä aika kolme. No enkä tee mitään. Mä niidän, koska pelaatte. Mäpä, tota...